Joo, mä just vein mun pojan kotiin, niin mä tässä matkalla ajoin ohi tota. Kattelin, mä näin, täällä on tämmönen käytettyjen autojen diileri joku tai tämmönen yksi. Ei mikään niinku maahantuoja semmonen tai iso, että. Joo, mä näin, täällä on Mersu ja moi, pistetään toi musiikki pois. Siinä on venäläistä nyt, että saadaan välillä kunnon musiikkia. Kuka osaa lukea, niin siinä lukee Kousa. Se on mun suosikkilaulaja. Mä pistin eilen YouTubesta, otin noita YouTube-videoista MP3-seksi, käänsin onlinella. Se on pari sekuntia, niin se on sun koneella se kappale siitä videostani. Ja hyvällä laatua, kun vähän kattoo, että joo. Mä ajattelin, että mennään kattoon tota Mersua, kun täällä on noita Mersuja hyvin vähän ja ne ei ole mitään erikoisen hyvässä maineessa noi Mersut, niin tässä tota, kun pääsee ulos täältä, tää on aika matala, mutta joo, mulla on vielä tää Hyundai tässä, niin täällä oli tämmönen Mersu 2003. Ei se nyt niin hirveen vanha on, mutta Mersut on semmosia, että ne ruostuu helposti. Ja ne on aika paljon vikaisia verrattuna noihin japanilaisiin ja nykyään korealaisiinkin. Ne on, kato taas. Tuolla on toi oven alareuna on. Se on ihan ruosteessa. Niinpä tietenkin. Tossa on ruostetta jo ovessa. Sisältä se on kyllä tuommoista jotain nahkaa, mutta noin matot on tuolla. No ne nyt voi odottaa, että näin vanha autos nyt on jo ne vähän. Et en tiedä mitä ne tästä pyytää, mutta ajattelisin ehkä siinä 2 500-3 000 dollaria korkeintaan. Joo, tuolla on ruostetta, tuossa on ruostetta. No noin nyt pahaa on, mutta Mersut on ja noin saksalaiset on kovia ruostumaa. Ei voi mitään. Sanoo sit kuka sanoo mitä tahansa, mutta ja paljon vikaisia, niin se on paljon vikaa noissa verrattuna japanilaisiin. Sen takia ne ei ole täällä, ne ei ole kovin suosittuja tosiaan. Siinä olisi muuten Suzuki. Onko se nelipyörävetone? Ei taida olla. Voi olla ihan, en tiedä. Siinä on toi, totakin on maalattu, se on ihan tosta ruosteessa. Täällä on ruostetta kyljes, maali on lähtö, tommonen tossa hankaantunut joku on, en tiedä. Joo, ei nää Mersut otta. En mä usko, mä Mersua ikinä ostasin. Tossa on tommonen joku lyönyt, mut se nyt ei oo auton vika. Tietysti ne pysyy, jos vähän paremmin pitää, mutta toi on muuten Emmel, mikä toi on, 320 Mersu. Joo, ei. Täällä on Camaro. Oi, Harley meni, ne pitää kamalaa ääntä. Tässä on näitä Camaro, tämmösiä mä en ostas ikinä. Mulla oli semmonen 81, se oli vielä niitä, mutta sekin oli. Se oli 350, mutta ei siinä ollut kuin joku 185 hevosvoimaa. Se oli standardia. Se oli viimeinen manuaali, kun mä ikinä ostan. Kun ajoin ruuhkassa tai koko ajan sitä, sai sitä vaihdekeppiä vetää ja painaa kytkintäjä. Ei ollut mitään muuta kuin hedekki. Mä pääsin eroon siitä, niin mä olin niin happy siitä, että pääsin eroon ja sain. Sen jälkeen mä oon vaan ostanut automaatteja. Mä tiedän, että suomalaiset tykkää, niin kuin mä sanoin edellisessäkin videossa. No ei täällä mitään. Tossa olisi muuten hyvä työvääni. Mutta sekin on niin iso. Se mitä mun täytyy nyt vähän käsitulsuja viedä semmosia pieniä, en mä kuljeta mitään. Siinä olisi Nissani. Niin mulla riittää pienempikin, muuta kuin saa vaan käsitulsut vietyä. Niin tavarat tuodaan kaikki työpaikalle, aina ne tilataan, niin ei sieltä tarvi mitään. Ja tikkaita mä nyt enää en kiipeile mihinkään, niin tikkaitakaan ei tarvi viedä muuta kuin ehkä maalaus semmoset, missä on yksi rappu. Toi on muuten joku 9000 toi Chevy tossa. Joo, ei täällä mitään järkevää ole. Tuolla olisi toinen tommonen vääni. 2006. En tiedä mitä ne siitä pyytää. Se olisi kans hyvä, mutta se on turha iso ajaa tommosella kauppaa täällä ja vie paljon kääsyä. Et kyllä se nää ihan tämmönen autokin menee ihan hyvin mulla nykyään. Eihän tää mun auto ole, mutta
Joo, toi on muuten, tossa on hinta, toi on 2008. 8500, ei ne tule ikinä saamaan tästä semmoista rahaa. Voihan ne pyytää, mutta tämmöisiä saa ihan 4 tonnilla, 5 tonnilla ja alta. Se on 2008, se on jo 10 vuotta vanha. Ei, tää on tämmönen, mä luulen, tää koko äijä on ihan kruketti, et en nostas tältä mitään. Tuolla on muuten Volvo. Mikäs toi Volvo on? Suomalaisethan tykkää Volvoista. No mäkin kyllä, ei Volvo paha auto ole, mut mä en ymmärrä, miksi nämä kaikki uudet autot, että niissä on nämä muovia nämä, ja sitten ne menee tommoseksi, kun aurinko polttaa ja ne polttimot on kuumat tuolla vissiin sisällä. Ja miksei ne ole lasia, että ne pysyis kirkkaana? Onko se sit painontakin, mutta kuinka paljon tommonenkin nyt sit painaa? Tosin on hyvät renkaat, ne on varmaan, onks ne, en tiedä, onks ne talvirenkaat, näyttäis vähän siltä. No ihan yksi ja sama, mutta siinä ei ole mitään ruostetta näin pahemmin, eikä näy oikeastaan mitään. Volvo. Joo. Tommonenkin olisi ihan Volvo, mutta täällä ei ole Volvolle dealeriä ja osat on kalliita. Ja pitäisi olla jossain Etelä-Ontariossa, niin Volvo menisi, kun siellä on dealereita ja niitä saa osia helposti. Osat on varmaan vähän kalliimpia kuin ne on noihin muihin, mitä on, mitkä on yleisempiä. Et ei täällä paljon Volvoja näe ja Saabia näkee jos ikinä. Että joo, mä lähden nyt kotiin päin ja täytyy jatkaa sitä Toyotan. Siinä on muuten jarrupala. Ruosteinen jarrupala. Tää on aika autodiileri tämä. En nostas kyllä tämmöseltä mitään. En mä luota näihin. Tämmösen mä ostasin yksityiseltä. Joo, 2003 Mersu. Ihan ruosteessa romu. Ei Mersulla tee mitään. Uskokaa tai jälkeä. Voitte puolustaa. Puolustakaa niin paljon kuin tykkäätte. Kyllähän ne tietysti uutena menee, mutta niin menee kaikki muutkin autot. Ja sit niissä on paljon vikoja. Ja se on ihan totta. Consumer Reports, se Mersu on ihan hännillä. Se ei ole koskaan, kaikki noin korealaiset, nykyään japanilaiset on aina siellä keikkuu kärjellä. Ja siellä on paljon amerikkalaisiakin tullut nyt, että kun ne on niin paljon parantunut. Joo, mulla on täällä vielä muuten venäläinen musiikki päällä. Kukas siellä on? Alioossa. Se on muuten nätti. Ehkä mä oon sen takia tän ottanut. Alioossa. Nämä on kunnon venäläiset. On tässä muutakin. Nämä on ne, mitä mulla oli ennenkin. Mutta mä lisäsin siihen tosiaan semmonen 10-15 venäläistä. Joo, mulla on ilmastointi päällä ja kattoluukku auki, mitä järkeä, aurinko paistaa ja joo, nyt tulin kattoon tähän, mitä täällä on, mutta ei täällä näy mitään. Joo, toi Mersu on, en tiedä onko se kaikkein huonoimmassa kunnossa, mutta jossain muissakin voi olla vähän ruostetta. Joo, se on Mersun tommonen, Mersun tarina. No, mä lähden nytte kotiin päin, kun poika saa huomenna auton. Täytyy mennä hakemaan vakuutukset ja on, toi ei onnusippiä, mutta pankista se raha, se maksaa sen sitten. Se maksoi jo siihen niin kuin alasmaksun tai semmoisen, että se loppu sitten. Se ostaa sen käteisellä, niin ei tule sitten mitään kuukausimaksuja. Joo. Tuommoisia trokeja mulla oli ennen, noita tuommoisia täyskokoisia trokeja, mutta ne ei ole oikein nyt hyödyllisiä, ne on turha isoja ja sit kun sulla on troki, niin asiakkaat olettaa, että sä aina haet ja viet kaikki roskat ja kun ei ole semmoista, niin sitten ne ei ole, sitä ei halua, pääsee helpommalla, eikä ne tahtonut sitä aina maksakkaa siitä mitään. Niin. Eikä noihin saa tulsu ja pitää olla semmonen käppi tai sitten tommonen, mikä on neliovinen, panna sinne taakse. Niin se ei ollut oikein hyvä tommonenkaan mulle. Ja turhan iso tosiaan. Ajella tommonen paljon käysyä ja ei. Minkä mä nyt oikeastaan nelivetostakaan tarvii.
autolla on tähänkin asti pärjätty ihan hyvin. Joo, tuleeko tästä muuten pitkä video? En tiedä. Nyt sieltä tuli Blandi. Ei me sitä hyväksytä. Me halutaan jotain Hurrikaania, se on ihan okei. Noi on tommosia karjalainen Hurrikaania. Nyt taas tuli toi. Tää on vähän, tää ei me ihan järjestää. Tää, oo, mulla on toi tota, niin että se ottaa sekasin niitä, sen takia ne ei tule. Toi tuolla. Joo, no ei se mitään. Tossa on muuten hyvä kappale, Starbuck. Se on 70-luvulta. No, anyway, nyt mä lähden kotiin. Mä saan tässä aurinkoa, kun mä ajelen tää kattoluukku auki. Joo. Lähdetään nyt ja... Ei, kyllä toi täytyy vaihtaa jonnekin. Siinä on paprika. Se on venäläinen. Mä etin sitä. Tuossa on glukousa. Tossa on Sergei Lazarev, jos joku osaa lukea. Tossa on hyvä. Tämä on venäläinen. Joo, tää on tuolta Aftoradio. Se on Aftoradio, on autoradio. Venäjä, tai meinaa autoradio. Ne esiintyy siellä niinku siellä radiostudiossa suorassa lähetyksessä. Ja ne kuvataan aina siitä video YouTubeen, mutta mä otin sen soundtrackin vaan irti siitä, kun tää sattuu oleen siellä. Aftoradion studiossa esiintyy niinku live. No sinne pääsee aina sitten vähän ihmisiä kattoo siitä, kun jonottaa ulkona, että parikymmentä jotain mahtuu sinne aina kattoo sitten. Joo, tää on hyvä kappale. Hyvä ääni näissä, mitkä on HD-videoista otettu. Ei mitään eroa. Tosiaan pari kolme sekuntia, kun se kääntää sen ja sitten downloadaa se itselleen, niin se tulee ihan heti. Ja siirtää tuon tikkuun, niin se on helppo. Ihan niin kuin puhelimeen tai mihin vaan muuhun. Paljon nopeampi näköjään, kun ruvetaan jollekin CD:lle laittamaan. CD:kin on okei, siinä mitään. No, nyt mä höpötän ja höpötän tässä, enkä mä pääse nyt mihinkään tästä. Nyt mä lähden kyllä. Tuossa on Hongkongin restaurant, jos hakee kiinalaista. Taitaa olla auki ja Mr. Submarine. Sieltä saa, toi on muuten parempi kuin toi Subway, toi Mr. Submarine. YouTube kyllä rupeaa valittamaan näistä. Vaikka ne on venäläisiä, niin ne on ihan sama kuin niillä monilla on tota, levyyhtiö on joku Sony tai joku semmonen, kenelle ne on äänitetty, niin ne sit kuitenkin ne löytää. Et mä oon huomannut, että ei niillä ole mitään eroa. Joo. Tämä muuten pouttejakin tämä ukko tossa. Näkyy olevan poutteja. Tuossa on yksi poutti, mutta se on peitetty. No, eiköhän tässä nyt lähetä. Panin noin mittarivalotkin vähän kirkkaammalle. Ne voi tuolta panna tuota himmeeksi tai tummakset. Se näyttää muuten 21 lämpö. Mä en näe tästä kamerasta, kun se häikäisee, mutta 21 näyttää tossa. Se on just semmonen hyvä, ei tarvis paljon kuumempi tulla, 22 vielä, mutta eikä ole kostee. Kiva ilma. Huomenna pitäisi tosiaan mennä töihin. Sitten pitää se kahden aikaa mennä hakemaan ja sitten hoitaa se autoasia sillä. Täytyy lähteä ennen kahta sitten, mutta no ei voi mitään. Lähdetään kotiin. Paka paka.